Vielä kerran hyvää huomenta kaikille ja lämpimästi tervetuloa Työtä julkisilla hankinnoilla -webinaariin. Aloitellaan, kun kello on tasan 9.30. Täällä on äänessä Anna-Maria Leogrande hankinnoista Duunia-hankkeen projektipäällikkö Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Ja vielä kerran näitä teknisiä ohjeita, niin jos jollekin ei esitys näy tai ääni kuulu, niin kirjoitelkaa chattiin sitten meille viestiä, niin reagoidaan. Ja meitä onkin hieno määrä osallistujia paikalla ympäri Suomen, Rovaniemeltä Kajaaniin, Kainuuseen. Hienoa nähdä, että on niin kattava edustus läpi Suomen paikalla. Ja koko webinaarin ajan voi esittää meille kysymyksiä edelleen kirjoittamalla tuonne chattiin niitä. Käsitellään näitä kysymyksiä sitten keskitetysti webinaarin loppupuolella kysymysosiossa. Ja webinaarihan tosiaan nauhoitetaan ja tallenne löytyy sitten hankinnoista Duunia -hankkeen nettisivuilta webinaarin päätyttyä. Webinaarin ohjelmasta meillähän on tulossa tiivis tunnin tietopaketti, joka alkaa sitten hankinnoista Duunia -hankkeen lyhyellä esittelyllä ja seuraa sitten hankinnoilla työllistämisen toimintamallin kuvaukseen. Tämän jälkeen kuullaan kokemuksia julkisilla hankinnoilla työllistämisestä Helsingin kaupungista. Marko Harapainen kertoo. Hyvää huomenta. Vantaan kaupungilta Elina Patana kertoo kuulumisia. Huomenta kaikille. Ja Riikka Fors, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen suunnittelija Espoon kaupungin kokemuksia. Hyvää huomenta. Tämän jälkeen kuullaan sitten juristi Sanna Kronströmin näkemys työllistämisehdosta hankintalain näkökulmasta. Huomenta ja kiitos kutsusta seminaariin. Kiitos kaikille. Ja tämän jälkeen sitten seuraa yleisökysymykset. Ja tarkoitus on päättää webinaari kello 10.30. Sitten lyhyesti hankinnoista Duunia -hankkeesta. Eli mitä tehdään, mitä ollaan tehty. Hankkeeseen osallistuu Helsingin, Vantaan, Espoon ja Oulun kaupungit. Ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos koordinoi hanketta. Hanke on 2-vuotinen ja alkanut keväällä 2015 ja päättyy tämän vuoden lokakuun lopussa. Rahoitushankkeelle tulee Euroopan sosiaalirahastosta. Käytännössä se, mitä ollaan tehty, on se, että hankkeeseen osallistuvat kaupungit soveltavat kaupunkien julkisista hankinnoista työllistämisehtoa, jonka avulla saadaan työ, oppisopimus, työkokeilupaikkoja pitkäaikaistyöttömille, nuorille, maahanmuuttajataustaisille, osatyökykyisille tai vammaisille. Tähän mennessä hankkeessa on pilotoitu työllistämisehtoa yhteensä 47 julkisessa hankinnassa. Toteutuneiden hankintojen yhteenlasketut työllisyysvaikutukset ovat vähintään 191 henkilöä. Ja näiden hankkeen kokemusten perusteella olemme kehittäneet hankinnoilla työllistämisen toimintamallin, jota tässä seuraavaksi teille esittelen. Eli hankinnoilla työllistämisen malli on yleistettävä malli, joka perustuu meidän hankkeen kokemuksiin hankinnoilla työllistämisestä. Mallissa on kuvattu keskeiset hankinnoilla työllistämiseen tarvittavat osaset hankinnoilla työllistämisen prosessi. Tässä näkyy hankinnoilla työllistämisen malli kokonaisuudessaan. Eli tämä on 7-vaiheinen malli, jonka keskiössä näette tuon strategisen tuen. Ja strateginen tuki, johdon sitoutuminen onkin olennaista työllistämisehdon laajamittaisen soveltamisen toteuttamiseksi. Tätä mallia luetaan tuolta vasemmalta oikealle. Ja kullekin kohdalle on merkitty keskeiset toimijat, joka on joko tilaaja, toimittaja tai työvoimapalvelut, joissakin on useampi keskeinen toimija. Ja käydään näitä vähän yksityiskohtaisemmin kohta kohdalta läpi. Strateginen tuki ja hankintojen kartoitus. Eli hankinnoilla työllistäminen lähtee käyntiin tosiaan siitä, että mietitään sopivia hankintoja, joiden avulla voidaan työllistää heikossa työmarkkina-asemassa olevia henkilöitä. Ja tässä täytyy muistaa, että hankinnoilla työllistäminen ei toki sovellu kaikkiin hankintoihin, joten suunnitteluvaihe on tärkeä, jotta lopputulos on mielekäs kaikille osapuolille. Voidaan miettiä, että mitkä ovat sellaisia tulevia hankintoja, joihin työllistämisehto soveltuu.
Tässä niin kuin mietinnässä suunnittelussa apuna voidaan pohtia sitä hankinnan arvoa, hankintaprosessin ja sopimuksen kestoa, potentiaalisia tuotteja ja näitä työtehtäviä työllistettäville henkilöille. Toisaalta kun mietitään tätä työllistämistä, niin on hyvä myös pohtia, mitkä ovat ne alueelliset ja alakohtaiset tarpeet, jotka sen työllistämistä koskevat. Ja mitkä ne tavoitteet ovat nyt ja tulevaisuudessa. Onko mahdollisesti jotain erityisiä ryhmiä, joita halutaan työllistää ja ottaa huomioon hankinnalla työllistettäessä? Tässä tärkeää on tiivis yhteistyö työvoimapalveluja tarjoavien tahojen kanssa, jotta ymmärretään sitä alueellista työmarkkinatilannetta. Hankintojen kartoituksesta etenemme ennakoivaan markkinavuoropuheluun. Ja vuoropuhelu markkinatoimijoiden kanssa on keskeisessä asemassa myös hankinnan onnistumisen kannalta. Vuoropuhelulla voidaan ennaltaehkäistä monia mahdollisia ongelmakohtia hankinnan aikana. Vuoropuhelua markkinatoimijoiden kanssa voidaan käydä hankinnan tavoitteista ja työllistämisen soveltamisen mahdollisuuksista. Vuoropuhelun tavoitteena on myös aktivoida markkinatoimijoita työllisyysasioissa. Näin voidaankin löytää uusia näkökulmia työllistämiseen ja yritysten sosiaalisen vastuun ilmentämiseen. Hankkeen kokemusten perusteella on hyvä jättää myös pelivaraa toimittajille siitä, miten työllistämistä voidaan toteuttaa ja vastuuttaa yrityksiä, jotta se on tosiaan mielekästä myös siellä päästä. Markkinavuoropuhelusta etenemme tarjouspyynnön laadintaan ja julkaisuun. Tässä kohdin oikeastaan Sanna tulee kertomaan syvällisemmin tähän aiheeseen liittyen, niin en nyt tässä sen syvällisemmin pureudu, mutta mainostan meidän hankkeen nettisivuja thl.fi kautta handu-hankintatilat, josta löytyy tosiaan kaikki hankkeesta toteutetut esimerkit. Hankintapilotit ja esimerkit työllistämisehdon käytöstä. Eli sieltä löytyy listattuna kattavasti meidän hankintapilotit. Mutta tosiaan tarjouspyyntöön perehtyy sitten Sanna tarkemmin myöhemmin esityksessä, joten etenemme mallissa eteenpäin. Tarjouspyynnön laadinnasta ja julkaisusta pääsemme sopimuksen solmimiseen ja neuvontaan. Eli tämähän käytännössä tarkoittaa sopimusta valittujen palveluntuottajien ja toimittajien kanssa. Sopimukseen on kirjattu työllistämisehto sekä mahdollinen sanktio tai bonus. Tässä vaiheessa tarjotaan myös palveluntuottajille tai toimittajille neuvontaa työllistämisehdon toteuttamiseen ja työntekijöiden löytämiseen sekä neuvotellaan myös työllistämisehdon toteuttamisen aikataulusta käytännössä. Edelleen yhteistyö työvoimapalveluja tarjoavien tahojen kanssa olennaista sekä tarjotaan palveluntuottajille ja toimittajille mahdollisesti neuvontaa taloudellisista tukimahdollisuuksista, kuten palkkatuesta, kuntalisista sekä muista mahdollisista tukimuodoista. Ja tässä keskeisinä toimijoina löytyy kaikki toimijat, tilaaja, työvoimapalvelu sekä toimittaja. Sopimuksesta ja neuvonnasta etenemme sitten käytännön rekrytointiin, joka käytännössä siis tarkoittaa hankintasopimuksen mukaisen työllistämisehdon toteuttamista. Ja toimittaja, jota työllistämisehto koskee, voi ottaa yhteyttä työvoimapalveluja tarjoaviin tahoihin. Näitä on esimerkiksi TE-toimistokunnan työllisyyspalvelut, rekrytointiyritykset. Ja edelleen edellä mainittujen tahojen kanssa voidaan selvittää mahdolliset palkkatuki- ja muut hakemukset tai oppisopimusprosessi. Olennaista on tietenkin, että rekrytoitava henkilö tulee täyttämään hankintasopimuksessa palvelukuvauksessa mainitut sosiaaliset kriteerit. Sitten etenemme sopimuksen seurantaan ja raportointiin. Hankkeemme kokemuksen perusteella hankintaprosessiin liittyvä seuranta on edellytys hyville tuloksille. On hyvä sopia säännölliset tapaamiset palvelun toimittajan ja tilaajan välille sopimuskaudelle työllistämisehdon toteutumisesta. Palvelun tuottaja tai toimittaja raportoi työllistämisehdon toteutuksesta osana muuta sopimusraportointia. Olennaista on myös osoittaa hankintayksiköltä kuka vastaa sopimuksen ja työllistämisehdon seurannasta ja osoittaa tosiaan tehtävälle riittävät resurssit tämän seurannan toteuttamiseksi.
Sitten viimeiseen kohtaan, joka on arviointi. Tässä arvioidaan työllistämisehdon toteutuksen ja vaikutusten arviointia. Ja arvioinnin kohteena voi olla koko hankinnoilla työllistämisen prosessi ja sen eri osa-alueet. Tulosten systemaattinen seuranta tukee kehittävää työotetta. On hyvä miettiä, mitä opittiin, mitä kannattaisi tehdä jatkossa toisin. Saavutettiinko sopimuksessa asetetut työllistämistavoitteet? Saivatko eri osapuolet riittävästi tietoa ja tukea prosessin aikana? Tuliko jotain muita huomioita? Ja arvioinnin pohjalta onkin hyvä saada opit seuraavan hankinnan suunnitteluun. Ja ajatuksena onkin, että arvioinnista päästään taas hankintojen kartoitukseen syklisenä mallina, eli jatkuvuus tästä hankintojen suunnittelusta. Ja tokihan usein on myös sillä tavalla, että saattavat mennä nämä osaset myös päällekkäin. Mutta arviointi antaa hyvät opit siihen, miten seuraavaksi lähteä suunnittelemaan hankinnoilla työllistämistä. Ja tämä malli löytyy hankkeen nettisivuilta osoitteesta www.thl.fi kautta hankinnoista duunia. Hankinnoilla työllistämisen mallista pääsemme Helsingin kaupungin esimerkkiin vanhusten ympärivuorokautisesta palveluasuminen hankinnasta. Marko, ole hyvä. Kiitoksia paljon, Anna-Maria. Kerro tosiaan yhdestä Helsingin kaupungin tekemästä hankinnasta, jossa oli mukana työllistämisehtoja kyseessä, siis vanhusten ympärivuorokautinen palveluasuminen hankinta. Kun tätä hankintaa alettiin Helsingin kaupungilla suunnittelemaan, niin ensimmäinen ajatus oli tietysti, että tässä on sellainen hankinta, johon työllistämisehdot hyvin soveltuu. Ja siinä hankinnan suunnitteluvaiheessa alettiin ensimmäisenä pohtimaan, että ketä tässä nimenomaisessa hankinnassa haluttaisiin työllistää, ketkä on nämä erityiset kohderyhmät. Ja Helsingin kaupungin työllisyyden hoidon strategiset painopisteet löydettiin tähän, eli nuoret 18-25-vuotiaat yli 6 kuukautta työttömänä olleet henkilöt, joiden valuminen sinne pitkäaikaistyöttömyyteen halutaan pysäyttää, ja toisaalta sitten kaikenikäiset pitkäaikaistyöttömät, eli yli 300 päivää passiivista työmarkkinatukea saaneet henkilöt. Nämä ajateltiin, että tässä nimenomaisessa hankinnassa voisi olla niitä ryhmiä, ketä tässä halutaan työllistää. Toisena kohtana pohdittiin, että laitettaisiko tähän tämmöinen ehdoton sopimusehto, vaiko sitten vertailuperuste, eli että annettaisi tarjoajille lisäpisteitä siitä, että he sitoutuu työllistämään 0 henkilöä, 0 pistettä, 1 henkilö, 10 pistettä ja niin edespäin. Tässä oli ehkä se pisteyttäminen, ja se oli ehkä vähän niin kuin meidän kannalta haasteellista, ja tästä syystä sitten päädyttiin tällaiseen ehdottomaan vaatimukseen, joka on kaikille sitten yhtäläinen ja määrällisesti samanlainen. Sitten ajateltiin, että on hyvä olla tällainen sanktio tässä sopimuksessa siinä tapauksessa, jos syystä tai toista tai työllistäminen ei toteudu niin kuin se on sovittu. Ja pohdittiin tätä sanktion määrää, että mikä olisi semmoinen sopiva euromäärä yhden työllistämisen tekemättä jättämisestä. Ja tässä päädyttiin tällaiseen laskukaavaan, että laskettiin yhden lähihoitajan 6 kuukauden palkkakulut sivukuluineen ja vähennettiin siitä mahdolliset saatavilla olevat taloudelliset tukimuodot, niin kuin palkkatuki ja Helsingin kaupungilla käytettävissä oleva tällainen Helsinki-lisärekrytointituki, jolloin saatiin yritykselle jääviksi palkkauskustannuksiksi noin 9000 euroa koko tältä, keskimäärin 9000 euroa koko tältä rekrytointiajalta, ja kirjattiin sinne sitten sanktioksi 9000 euroa per työllistettävä sanktioksi, mikäli tämä työllistäminen jää tekemättä. Ja sitten vielä erittäin tärkeä kohta, milloin ehto astuu voimaan. Pohdittiin sitä, että ei ole reilu, että jos joltain ostetaan vähän ja joltain ostetaan paljon,
että he on työllistämisen suhteen samalla viivalla, vaan että on tasapuolisuuden nimissä hyvä olla tällainen ostoraja, että se keneltä ostetaan vähän, niin hänen täytyy työllistää vähän ja se keneltä paljon, niin työllistää sitten enemmän. Ja tässä päädyttiin sitten tällaiseen ostettuihin paikkoihin perustuvaan ostorajaan, eli aina kun joltakin tarjoajalta on ostettu 20 tällaista palveluasumispaikkaa, niin heidän tulee työllistää yksi sopimuksessa määritelty työtön henkilö vähintään 6 kuukaudeksi, 40 ja 2 ja 60 ja 3 ja niin edespäin. Ja tämä on tosiaan tasapuolisen kohtelun kannalta niin tärkeä pointti aina olla. Ja se voi se raja olla myös euromääräinen, ei tarvitse olla tällainen kappaleisiin perustuva. Tältä se sitten tämä äsken kuvattu työllistämisehto siellä sopimuksessa tai oikeastaan tarjouspyynnössä ja myöskin sopimuksessa näytti. Siinä kuvataan ensimmäisessä kappaleessa nämä kohderyhmät. Ja tähän itse asiassa tärkeä huomio, niin tuo viimeinen lause, eli työllistettävä voi olla myös vajaakykyinen tai muuten vaikeasti työllistettävä. Tuo muuten vaikeasti työllistettävä antaa sitten pikkasen vapauksia siinä, että kun ruvetaan etsiä näitä rekrytoitavia henkilöitä, niin siellä on hyvä olla vähän pelivaraa siinä, että minkälainen tämä henkilö on. Mutta kuitenkin siinä kuvataan se tavallaan sopimuksen henki ja ne erityiset kohderyhmät, ketä tässä ensisijaisesti toivotaan työllistettävän. Mutta sitten kuitenkin voi jossain tilanteessa olla vaikeuksia löytää just nämä kriteerit täyttäviä henkilöitä. Ja tästä syystä tuo muuten vaikeasti työllistettävä antaa sitten vähän sitä pelivaraa ja hyvä olla siellä mukana. Sitten siinä kerrotaan se, että miten kuinka monta tulee työllistää, eli just tämä edellä kuvattu 20 paikkaa, yksi työllistettävä, 42. Sitten kerrotaan, että mihin mennessä nämä työllistettävät tulee olla rekrytoitu. Se on myös hyvä olla siellä aina työllistämisehdossa mainittuna. Sitten tämä sanktio. Ja sitten vielä tuommoinen yleisempi toteamus, että tilaajavaraoikeudet pyytää sopimusaikana tietoja edellä mainitusta rekrytointitilanteessa, eli lähinnä siihen, että miten tämä kukin yritys on tätä rekrytointia hoitava. Tarjouspyynnössä oli tämän tekstin lisäksi tämmöinen infopaketti, jossa kuvataan kaikki nämä, että mistä tällaisia henkilöitä voi ruveta löytymään, minkälaisia taloudellisia tukia on saatavilla, mistä niiden hakemiseen saa lisätietoja, miten niitä haetaan ja mistä. Ja nyt tosiaan tämä hankinta on jo siinä vaiheessa, että sopimuksetkin on allekirjoitettu ja palvelun tuotanto on alkanut. Tässä on tavattu näitä valittuja palveluntuottajia useassa vaiheessa sopimusneuvotteluissa, infotilaisuuksissa, kerrottu heille, että mitä tämä työllistämisehto ihan käytännössä tarkoittaa, mitä se edellyttää näiltä yrityksiltä, ja samalla sitten tietysti markkinoitu meidän Helsingin kaupungin omia työllisyyspalveluita, että haluttu tehdä yrityksille tämä työllistäminen mahdollisimman helpoksi, että meillä on teille sopivia työllistämisehdot täyttäviä henkilöitä valmiina aloittamaan töitä, että teidän tarvii nyt oikeastaan vaan miettiä, että missä tehtävissä nämä henkilöt olisi ja milloin aloittaisi näin poispäin. Se on erittäin hyvä paikka olla markkinoinnassa kaupungin omia työllisyyspalveluita ja sitä kautta myös sitten ujuttamassa sinne niitä oman kunnan työttömiä henkilöitä näihin tehtäviin. Ensimmäiset tässä hankinnassa työllistettävät henkilöt on jo täyttä häkää töissä, ja tämä on tosiaan tämä edellä Aman esittämä teoreettinen toimintamalli, niin ihan käytännössäkin todettu toimivaksi. Toki siellä on aina sitten etittävä ne oikeat tahot kuhunkin prosessin vaiheessa, että kuka sitä missäkin vaiheessa hoitaa, mutta me ollaan Helsingin kaupungilla löydetty nyt sopivat tekijät kuhunkin kohtaan. Se, missä yritykset eniten kaipaa apua, on nimenomaan se, että mistä näitä sopivia työttömiä henkilöitä löytää ja sitten, että miten haetaan palkkatukea tai Helsinkin lisää. Ja tässä nimenomaisessa hankinnassa, niin yhdessä ainoassa hankinnassa, niin on 30-40
45 määräaikaista työpaikkaa. Riippuu siitä, että kuinka monta niitä paikkoja loppujen lopuksi ostetaan. Että kyllä tämä kertoo siitä, että näissä tosiaan on paljon, paljon potentiaalia, kun vaan löytyy ne sopivat hankinnat, mistä työpaikkoja on löydettävissä. Mennäänkö sitten Vantaalle? Kyllä vaan. Kiitos Marko tästä esimerkistä. Eipä mitään. Mennään sitten Vantaan kaupunkiin ja Vantaan esimerkkiin. Elina, ole hyvä. Kiitoksia Anna-Maria. Joo, Vantaan esimerkki. Markolla oli tuossa hyvin informatiivinen esitys, että en ihan niin yksityiskohtaisesti lähde tästä kertoa, mutta piirteissä on tietysti samalla tavalla olla menty tämän hankinnan osalta. Ja se, että Markon esittämä case oli tietysti iso hankinta, että tämä on yllättäen myös palveluasumisen hankinta, mutta ollut sillä tavalla pienempi. Vantaan hankintakeissi on Simon Pirtin tehostettu palveluasuminen päihdekuntoutujille. Eli kaupungin kiinteistöön etsittiin palveluntuottajaa tässä. Ja sopimuskausi alkoi 1.1.2016. Marko kertoi tuosta niin kuin hankinnan suunnitteluvaiheesta. Mä en itse ollut silloin vielä paikalla Vantaalla, kun tätä hankintaa on suunniteltu, että en siihen nyt osaa paljon ottaa sitten kantaa, mutta on tietysti lähdetty miettimään hyvissä ajoin, että mikä olisi sopiva hankinta ja minkälainen olisi sopiva työllistämisehto siinä. Ja tässä hankinnassa työllistämisehdoksi kirjattiin, että palveluntuottaja panostaa yhteiskuntavastuuseen ja sitoutuu vähimmäishenkilömitoituksen lisäksi palkkaamaan sopimuskauden aikana vähintään yhden palkkatukeen oikeutetun työntekijän tai oppisopimustyöllistettävän jokaisena kalenterivuotena. Ja meillä silloin mietittiin rajausta, että kuinka tiukasti halutaan rajata kohderyhmä työllistettävien osalta, ja päädyttiin siihen, että käytetään tässä kohtaa palkkatukeen oikeutettu, joka tavallaan rajaa sitten sitä kohderyhmää. Myöhemmin ollaan käytetty kyllä sitten esimerkiksi, joo, eli palkkatukeen oikeutettu ja tietysti ovat sitten nämä samat kohderyhmät, heikossa työmarkkina-asemassa olevat, pitkään työttömänä olleet ja noin osatyökykyiset ja myös muita. Tämä on myös sellainen vähän tulkinnanvarainen asia, että kuka määrittelee, eikö se työmarkkina-asemassa voidaan tietysti määritellä vähän eri tavalla. Et siinä mielessä tuo rajaus on tietysti sellainen, mitä kannattaa sitten miettiä ja työvoimapalvelujen asiantuntijoiden kanssa tästä kyllä sitten mahdollisesti vielä keskustella, jos epäröi itse sitä. Mutta kokonaistaloudellisuuden edullisuuden yhtenä vertailuperusteena tässä oli sitoutuminen yhteiskuntavastuun huomioon ottamiseen. Eli mikäli tarjoaja sitoutuu työllistämään vähintään yhden palkkatukeen oikeutetun työntekijän tai oppisopimustyöllistettävän jokaisena kalenterivuonna tarjouspyynnön ehtojen mukaisesti, tarjoaja ja saa 6 pistettä. Eli kun 100 pistettä oli tämä niin kuin kokonaisuus, niin 6 pistettä oli mahdollista sitten saada sillä, että sitoutuu työllistämisehtoon. Ja mikäli velvoite ei toteudu, niin sanktioksi määriteltiin 10 000 euroa, eli hyvin samalla laskukaavalla tavalla laskettiin, mitä Marko kertoi tuosta Helsingin esimerkistä. No, kuten sanoin, että tämä oli pienempi hankinta, eli tämän hankinnan työllisyysvaikutuksena syntyy yksi uusi palkkatukityöpaikka per vuosi. Ja nythän tietysti tässä on jo toinen rekrytointi menossa. Eli nämä toteutuneet 2 paikkaa on sitten olleet keittiö-, laitoshuoltaja- ja apulaisen tehtäviin. Eli yritys, palveluntuottaja, toimittaja voi tietysti itse määritellä sitten sen, että mihin tehtäviin tämä henkilö työllistyy, ja Simon Pirtissä oli silloin tarve tämän tyyppisen
työntekijän löytymiseen. No mitä sitten opittiin? Niin, tämä on ollut semmoinen, tämä on ollut aika helppo keissi, että tässä ei ollut mitään isoja haasteita. Ja mä näen, että tärkeää oli pitää tuo infotilaisuus työllistämisehtoja rekrytointiin liittyvistä asioista silloin ennen kilpailutuksen alkua. Eli mikä tuossa meidän mallissa on markkinavuoropuheluna. Ja sitten se, että kannattaa käyttää useita rekrytointikanavia. Tähän rekrytoinnit oli helppoja, mutta joskus voi olla niin, että täytyy varata aikaa siihen, että löytyy sopiva työntekijä. Ja silloin tosiaan kaikki nuo kanavat kannattaa käyttää. Eli tässä tämä Simon Pirtin ensimmäinen rekrytointi tehtiin Vantaan kaupungin työllisyyspalvelun valmennustalon kautta ja toinen vammaispalvelujen kautta. Rekrytoinnit on ollut oikein onnistuneita ja työnantaja ottanut tässä semmoisen hyvin vahvasti myös niin kuin työllistyneitä eteenpäin valmentavan roolin. Ja sen tiedän, että ensimmäinen työllistynyt henkilö, hänelle tehtiin jatkosopimus ja hän niin kuin on edelleen töissä tässä kohdeyrityksessä, että siinäkin mielessä todella onnistunut. Ja tämä toinen rekrytointi aika tuore, että mä en vielä tiedä siitä paljon. Ja tästä ensimmäisestä rekrytoinnista tai yleensä tästä koko prosessista, niin meillä on olemassa video, tuommoinen kolmen minuutin pätkä, ja se löytyy hankinnoista duunia hankkeen sivulta. Ja sitten myös YouTubesta voi suoraan, eli tuossa on tuo YouTube-linkki ja Pirjon tarinan nimellä. Kannattaa katsoa, se on kyllä hyvin semmoinen valaiseva. Kyllä vaan. Kiitos Elina tästä esimerkistä. Sitten mennään case Espoon kaupunkiin ja hieman erilaiseen esimerkkiin. Sitten Riikka tulee kertomaan cateringin keskuskeittiö Urakan keissistä. Ole hyvä, Riikka. Joo, eli Espoon kaupungissa hankintana oli tämmöinen cateringin keskuskeittiö Urakka, jonka arvo oli 7,5 miljoonaa euroa. Ja työllistämisehtoon kirjattiin, että urakoitsija sitoutuu työllistämään vähintään 6 kuukaudeksi 2 yli 6 kuukautta työttömänä olevaa henkilöä hankinnoista duunia hankkeen kuvauksen mukaisesti. Ja liitteinä oli sitten hankkeen yleisohje ja palkkatukityöllistämisen kuvaukset tarjouspyynnössä. Ja työllistämisehto oli kirjattu osaksi sopimusehtoa ehdottoman vaatimuksena. Työllistäminen voitiin siis tehdä mihin tahansa tehtävän yrityksen tai alihankintayrityksen palveluksessa. Ja sanktioksi asetettiin 10 000 euroa henkilöä kohden, mikäli työllistämisvelvoitetta ei täytetä sopimuksen mukaisesti. Ja tämän seurauksena työllisyysvaikutuksena syntyi 2 uutta työpaikkaa, joista toinen toimii projektiassistenttina ja toinen rakennussiivoajana yrityksessä. Tässä on vielä tämmöinen prosessikuvaus tästä hankinnasta. Eli taustalla on kaupunginhallituksen linjaus siitä, että hankinnoissa tulee edistää heikossa työmarkkina-asemassa olevien työllistämistä. Ja tuossa on sitä aikataulua, että kuinka paljon tämä vei aikaa lopulta. Eli tarjouspyyntö laitettiin joulukuussa 2015. Ja seuraavana maaliskuussa sitten oli tarjousten vertailu ja päätös. Ja huhtikuussa sopimus ja hankkeen aloitus. Ja työllistäminen lähti käyntiin sitten lokakuussa. Ja lopulta tehtiin tämmöinen yrityshaastattelu vielä työllistäneelle yritykselle. Ja tässä on vielä kokemuksia siitä urakoitsijan näkökulmasta. Eli urakoitsija kertoi haastattelussa, että suhtautuu työllistämiseen hyvin käytännönläheisesti. Eli kyllä tämä hoidetaan ja ei synny ylimääräisiä kuluja. Ja yrityksellä oli jo valmiiksi tarvetta henkilöille, joiden avulla saatiin helpotettua työmaan toimihenkilöiden työkuormaa, esimerkiksi siirtämällä rutiinitehtäviä heille. Ja tavoitteena oli tarjota sellaisia työtehtäviä, joihin on mahdollisuus jatkotyöllistyä hankkeen jälkeen. Haasteelliseksi koettiin tämä rekrytointiprosessi, että sopivien työllistettävien löytämiseen kului aikaa 3 kuukautta, mutta lopulta oltiin kuitenkin tyytyväisiä tehtyihin rekrytointeihin.
ja yrittää kertoa, että ei näe mitään syytä sille, että miksi jättäisi työllistämisehdon takia tarjoamatta tulevaisuudessa, jos työllistämisehto on oikeassa suhteessa urakan arvoon ja kestoon. Ja työllistäminen koettiin hyvänä tapana toteuttaa yhteiskuntavastuuta. Tästä esimerkistä, jos tulee tosiaan lisää kysyttävää, niin voi olla yhteydessä Espoon kaupungin työntekijään, laitetaan loppuun niitä yhteystietoja. Kyllä vaan. Kiitos Riikka tästä. Ja tästä päästäänkin mukavasti sitten Sanna Kruunströmin puheenvuoroon työllistämisehto hankintalain näkökulmasta. Sanna, ole hyvä. Kiitos, kiitos. Hyvää huomenta minunkin puolestani ja mukava päästä tähän webinaariin tosiaan. Tämä on ihan mieletön hieno hanke, tämä THL-hankinnoista duunia, että on ollut ilo seurata ja myös kertoa ja yrittää ottaa omissakin kisoissa mukaan. Mä edustan yritystä nimeltä PTC Services ja me ollaan Suomen kokeneen julkisten hankintojen asiantuntijatoimisto ja PTC on ikään kuin alansa pioneeri, voisi sanoa. Kirjoitan itse tällaista hankintaturistiblogia tuon oman työni ohessa ja haluan kertoa hankinnoista selkokielellä ja riisua sellaista mystiikkaa, mikä yleensä hankintoihin helposti liitetään esimerkiksi just tämä työllistämisehto tuo jotenkin sellaista todella hyvää konkretiaa, niin että täytyy varmaan nyt toistaiseksi blogikirjoitus tästä hankkeesta laittaa. Mutta mennään asiaan, eli miten työllistämisehdon saa osaksi julkista hankintaa. Siinä oli hevosen kengässä jo ihan hienosti itse tarjouspyyntö esiteltykin, ei se sen kummallisempaa ole. Eli hankintayksiköllä on oikeus määritellä hankinnan kohde. Ja niin kuin siinä hevosenkengän keskellä oli se strateginen ohjaus, niin näkisin, että se on tässä hyvin tärkeä. Eli käytännössä niillä henkilöillä, jotka niitä tarjouspyyntöjä tekee ja kilpailutusta ryhtyy valmistelemaan, niin heillä ei välttämättä ole aina ehkä ei osaamistakaan, ei välttämättä ole mahdollisuuksia halutessaankaan päättää tällaisista työllistämisehdon käytöstä. Että se olisi erinomaista, että se olisi huomioitu jo siellä niin kuin strategisen ohjauksen tasolla ja olisi esimerkiksi hankintastrategia tilaajalla ja siellä olisi sitten niin kuin rohkaistu tällaiseen sosiaalisten kriteerien käyttöön ja työllistämisehdon käyttöön aina silloin, kun se suinkin on mahdollista. Mutta se tosiaan, miten tämä niin kuin hankintalaki tätä lähestyy, niin hankintalain 71 pykälässä on säädetty hankinnan kohteen kuvauksesta. Ja se oikeastaan se ydin siinä on, että kunhan se hankinta on lain periaatteiden mukainen ja tarjoajilla on yhtäläiset mahdollisuudet osallistua hankintaan, eli se ei saa rajoittaa kilpailua, se millä tavalla se kohde on määritelty. Ja tässä nyt huomasinkin, että tuolla tuli jo muutamakin kysymys tuosta, että voiko esimerkiksi sitten oman kunnan työllisyyspalveluita rohkaista käyttämään tai voiko rajata niin, että on työllistettävä nimenomaan sen oman kunnan työttömiä, niin sanotaanko näin, että oikeuskäytäntöä tästä ei tietääkseni ole, eikä varmaan tällä porukalla olisi tiedossa, jos tällaista olisi testailtu. En näe, että siinä olisi niin kuin hankintalain kannalta ongelmaa, koska laki lähtee tosiaan siitä, että se täytyy olla tasapuolista ja syrjimätöntä niille tarjoajille, eli niille yrityksille. Mutta se, että se yritys sitten olisi velvollinen rekrytoimaan nimenomaan jonkun tietyn kunnan työttömiä, niin se on enemmän sitä hankinnan kohdetta, ja se ei rajoita sitä, että mistä se yritys tulee. Eli jos nyt olisi tuossa sitten ollut Helsingin kaupunki, niin kuin esimerkkinä oli, ja siinä olisi edellytetty, en tiedä, mutta jos olisi edellytetty ihan suoraan, että helsinkiläisiä siinä sitten rekrytoi, niin tavallaan sen rekrytoinnin, sen kisan olisi voinut voittaa toki yritys, joka tulee muualtakin kuin Helsingistä. Eli vaikka yritys olisi toiselta puolelta Suomea tai ulkomaalta, niin yrityshän voi rekrytoida helsinkiläisiä, jolloin niin kuin se on ikään kuin se näkökulma, miten hankintalakin sitä lähestyy. Eli siinä en ainakaan nyt äkkiseltään heti olisi sitä tyrmäämässä. Ja,
Ja tota, joo, se on ehkä niin tärkein ydin tuossa. Noin lain periaatteet ylipäätään lähtee siitä, että kilpailutus, kaikki kilpailutuksessa, ei pelkästään siis tämä kohteen määrittely, niin se on aina tasapuolista, syrjimätöntä, avointa, siksi ne julkaistaan ilmassa ne ilmoitukset. Se on suhteellisuusperiaatteen mukaista, eli siinä on joku kohtuus siihen hankinnan kohteena olevaan palveluun tai tavaraan. Että siinä on ikään kuin joku tolkku siinä, miten esimerkiksi hankinnan kohde on määritelty, että mitä siltä vaaditaan. Ja miten se sitten käytännössä onnistuu, tämä työllistämisehto? Se huomioidaan tarjouspyynnössä joko siellä vähimmäisvaatimuksina, eli hankinnan kohteen kuvauksessa, tai sitten lisäpisteinä laatuvertailussa. Eli tuossa hienosti Marko ja Elina jo kertoikin käytännön esimerkkejä, miten heillä oli omissa kisoissa pohdittu juuri, kumpi on niin kuin tarkoituksenmukaisempi tapa. Ja mitä eroa näillä nyt sitten käytännössä on? Jos se työllistämisehto on siellä vähimmäisvaatimuksena, niin silloin se on ehdoton edellytys kilpailun osallistumiselle. Eli ilman sitä työllistämistä niin jää sitten kilpailun ulkopuolelle. Ja silloin kannattaa aika tarkkaan sitten miettiä, että onko se sellainen tota, asia, minkä sit näin vahvasti tuo siinä esille, minkälainen se hankinnan kohde on, että miten se siihen soveltuu ja myös minkälainen. Tuossa Markolla oli näin, että aina 20 asumispaikkaa kohden, niin tota, sitten se yksi henkilö sinne työllistettiin, että onko se joku tämän tyyppinen vai onko se niin, että koko sopimuskauden aikana vaikka henkilö tai muutama henkilö tai pieneksi pätkäksi henkilö, että ihan mielikuvitus on siinä sitten vaan rajana, että minkälaisia ehtoja. Mielikuvitus ja hankintalain periaatteet lisäys. Juuri se oli yhtäkkiä muisti tämänkin. Tuossa on tuollaisia ihan hyvin yksinkertaisia lausekkeita. Mä huomasin, että Markolla oli heti niin todella hienon tarkkaan määritelty siinä sitä tota, että kuka on ollut pitkään, kuka on palkkatukeen oikeutettu tai miten pitkään on ollut työttömänä, että sitä ehkä sitten todella on hyvä olla yhteydessä sinne kunnan omiin työllisyyspalveluihin ja pyytää sieltä vielä niin kuin tarkempaa kriteeristöä, että miten sitä määrittelisi sitä tai rajaisi sitä, että minkälaisille henkilöille, keiden siihen toivoo nyt työllistyvän. Mutta periaatteena on se, että määritellään niin kuin ehdottomana vaatimuksena, että tarjoaja työllistää. Sitten halutaan just tarkemmin sanoa, että minkälaisen heikossa työmarkkina-asemassa olevan henkilön ja esimerkiksi miten nopeasti tai just mikä määrästä palvelua pitää myydä ennen kuin se työllistetään. Ja kauanko työsuhde kestää, onko tarve sanoa jopa, että miten monena päivänä esimerkiksi viikossa se henkilö on sitten todella sitä työtä siellä tekemässä, ettei ole semmoinen näennäinen se työllistäminen. Ja nyt en itse asiassa mielellään kuulisin just tästä palkkatukipuolesta, että miten esimerkiksi tuleeko sieltä jotain sellaisia reunaehtoja, että sitä saa johonkin, voisin kuvitella, että tulee. Että täytyy myös olla niin kuin oikeastikin töissä, eikä vaan semmoinen näennäinen työsuhte siinä. Toinen versio on sitten se, että huomioidaan siellä laatuvertailussa, eli se ei olekaan hankinnan kohteen vähimmäisvaatimuksissa kuvattuna, vaan jos sitä tarjoaa tätä työllistämistä, niin sitten siitä saa lisäpisteitä laatuvertailussa. Eli se kannustaa työllistämään, mutta ei ole mikään ehdoton vaatimus kisaan osallistumiselle. Ja tässä nyt ehkä just, kun on tätä teidänkin hanketta seurannut, niin on kuullut, että todella tarjoajat ehkä on kokenut, tai mulla on ollut se käsitys, että tarjoajat on nimenomaan kokenut, että se on kivampi, että on ollut vähimmäisvaatimus. Se on kaikille silloin niin kuin samat. Eikö näin tule nyökyttelyä täällä, niin siinä ei tavallaan, koska kaikki voi sen työllistämisen tehdä, että se ei ole semmoinen, että onko omalla palvelulla tai tavaralla joku tietty ominaisuus, mutta sitten se on koettu niin, että ei tule sellaista epätasa-arvoa siinä sitten, että joku tarjoaisi laatuvertailussa. Itse on itse asiassa muutamassa tällaisissa alueurakoiden kunnossapitokilpailuissa käyttänyt nimenomaan laatuvertailussa tätä
työllistämisehtoa. Ja ilokseni huomannut, että kaksi tällaista kisaa tässä on ollut, niin molemmissa kilpailuissa on tarjottu sitä. Olisiko peräti kaikki tarjoajat tarjonneet, mutta siinä oli aika paljon pisteitä sitten, mitä siitä annettiin, että selkeästi kyllä motivoi tarjoamaan, mutta että se oli oikeastaan niin kuin itsellekin aika monen yllätys, että sitä ei selkeästi tarjoajat kokenut minä ongelmana, vaan kaikki tarjosi sen maksimipisteisiin oikeuttavan tai maksimimäärän siinä, että sai täydet pisteet. Mutta tässä lautavertailussa on se dilemma aina, että voittajassa voi valikoitua myös semmoinen taho, joka ei ole tarjonnut tätä ehtoa. Eli jos se on ihan ehdottoman tärkeää tai se on strategiassa arvostettu korkealle, niin silloin sitten melkeinpä siellä vähimmäisvaatimuksena mieluummin. Ja samalla kaavalla sitten ajatus, että määrittelee tarkkaan minkälaista työllistämistä ihan niin kuin siinä vähimmäisvaatimuksissa, mutta sitten siellä onkin vaan todettu, että siitä saa sitten pisteitä, että miten se työllistää, tai miten työllistää vaikka montako henkilöä. Ja kummassakin tapauksessa niin sitten lopuksi vielä muistaa siirtää sen ehdon sinne sopimukseen, eli ettei jää vaan siihen tarjouspyyntöön. Ja tuossa oli hienosti kummallisuus Marko esimerkissä, missä oli vielä Net-kaupunki sitten siinä sopimuskauden aikana sitä seuraa ja pyytää niin kuin väliaikatietoa, missä mennään. Ja selkeästi niin kuin varmaan onkin hyvä, että siinä on semmoista. Kyllä näin. Ja meillä on vielä siinä infoliitteessä tarkemmin kuvattu se, että miten toivotaan yritysten raportoiva siitä työllistymisestä. Joo, kyllä. Niin aivan, että se jää, se tavallaan tulee näkyväksi sinne tilaajallekin päin ihan eri tavalla. No kyllä, sehän on ehdoton juttu, että sitä seurataan, kun sitä vaaditaan. Kyllä, kyllä. Joo, eipä mulla oikeastaan nyt esitykseni oli tässä, kiitos. Sellainen kommentti mulle tuli tuossa itse alkupuheenvuorosta vielä mieleen, kun Anna-Maria kertoi siitä vuoropuhelusta, niin sitä lämpimästi kannustan käyttämään. Eli aikaisemminkin vuoropuhelua on tilaajan ja tarjoajan välillä voitu käydä, mutta nyt tuon hankintalaki-uudistuksen myötä lakiin tuli vielä tällainen nimenomainen markkinakartoitusta koskeva säännös. Se on siellä 65 pykälä ja toivon, että se nimenomaan rohkaisee nyt käymään sitä keskustelua siinä hankinnan suunnitteluvaiheessa ennen hankintailmoituksen julkaisua. Ja se on myös sellainen erinomainen paikka sitten niin kuin kysyä tarjoajilta tästä työllistämisehdosta, että miten saada vähän kommenttia ja näkemyksiä, miten tarjoajat kokee sen, että montako henkilöä tai millaiseksi pätkäksi työllistetään tai onko se siellä laadussa vai vähimmäisvaatimuksissa ja niin päin pois. Eli hyödyntäkää toki. Ja tarjoajat myös voi rohkeasti kannustaa tilaajia käymään tällaista keskustelua, että se ei ole pelkästään sitten niin kuin tilaajavetosta, vaan tarjoaja voi myös vinkata, että meillä olisi hyviä ideoita, tullaan mielellään keskustelemaan. Kiitos. Kiitos Sannalle erittäin valaisevasta esityksestä ja kannustuksesta markkinavuoropuheluun. Hyvä täsmennystä kaikkeen. Työllistämiseen ja markkinavuoropuheluun ja innostumiseen. Juuri näin. Kiitos tästä. Ja tästä päästäänkin mukavasti yleisökysymyksiin. Elina siellä heti viittaa ja viittaa kommenttipuheenvuoro. Elina, ole hyvä. Kiitos. Joo, tähän Sanna otti esille vielä tuon palkkatuen tuossa, niin siitä haluaisin sanoa sen verran, että palkkatukehan tietysti haetaan TE-toimiston kautta. Ja kannattaa ihan käydä siellä TE-palvelujen sivulla lukemassa, mitä määritelmiä sitten on, kuka palkkatukea voi saada ja niin edelleen. Koska sieltä löytyy ajantasaiset tiedot. Ja tietysti se, että aina hyvä tosiaan, jos on mahdollista, että tässä niin kuin mukana pohtimassa työllistämisehdon käyttöön ja kohderyhmää olisi sitten asiantuntija joko esimerkiksi sieltä kaupungin työllisyyspalveluista tai TE-toimistosta. Juuri näin. Hyvä muistaa, että myös näissä kaupunkien tai kuntien myöntämissä rekrytointituissakin on kyllä myös omat tällaiset kriteerit tämän työllistettävän henkilösuhteen, että Helsingin lisääkään ei saa automaattisesti, vaan tämän sekä yrityksen osalta että tämän työllistettävän osalta täytyy tietyt kriteerit täyttyä. Ja niin taitaa olla myös Vantaalla ja Espoossa ja varmaan muualla, missä tällaisia rekrytointitukia
kunnan puolesta myönnetään. Tämä on erinomaista ja tärkeää lisätietoa nimenomaan just se konkreettinen puoli, miten se käytännössä hoituu. Että mä itse mietin niin kuin nimenomaan hankintapuolen asiantuntijana, että toivoisin, että siksi toivoisin, että tämä nähtäisi siellä strategiassa jo semmoisen, että siellä tulisi niin kuin ohjaus vahvasti, koska se kilpailutusta tekevä ihminen niin ei välttämättä tosiaan ole tietoinen, eikä millään pystykään ehkä perehtymään kaikkea. Sitten tuli suoraan, siksi tämä hanke on ollut niin hyvä, että sitten tulee suoraan niin tarjottimella, että näin hyödynnät tämän, tai täältä saat lisätietoa ja apua. Juuri näin. Kiitos näistä, ja mennään tosiaan tähän yleisökysymysosioon. Teiltä onkin tullut kiitettävästi kysymyksiä jo etukäteen. Kiitos näistä ja tässä webinaarinkin aikana. Käsitellään muutamia etukäteen tulleita kysymyksiä. Muutamissa nousi esille tätä yritysnäkökulmaa. Kysyttiin sitä, että miten yritykset suhtautuvat työllistämisehtoon nähdessään tarjouspyynnössä ja minkälaisia ovat yritysten kokemukset olleet työllistämisestä julkisilla hankinnoilla. Haluaisitko Elina tai Marko jakaa vähän kaupunkien kokemuksia? No, mä voin kertoa Helsingin kokemuksesta sen, että ehkä se ensimmäinen ihmetyksen aihe yrityksillä on, että okei, täytyy siis työllistää tällaisia henkilöitä, että mistä näitä nyt sitten oikein löytyisi ja kuka tässä voisi auttaa. Ja se on niin kuin hirveän tärkeä osa tätä mallin toimivuutta, että kaupungin palvelut tekevät itseänsä tunnetuksi ja tykö sinne yrityksiin, että yrityksillä on matala kynnys ottaa yhteyttä kaupungin työllisyyspalveluihin ja toisaalta, että he tietää, että mistä sitä apua on saatavilla. Että on kyllä myös huomattu se, että monesti yrityksillä saattaa olla jotain omia rekrytointikanavia ynnä muita, mitä he sitten käyttää, mutta jos näin ei ole, niin on hyvä, että on kaupungin palvelut tehty tunnetuksi ja yritykset helposti ja matalalla kynnyksellä sitten ottaa näihin yhteyttä. Kyllä vaan. Ja hankinnoista duunia hankkeen kokemuksena on oikeastaan se, että tarjouksia on tullut odotetusten mukaisesti tarjouspyyntöihin. Oikeastaan mikä Riikankin esimerkissä, Espoon kaupungin esimerkissä tuli esille, että yrittäjät suhtautuu pragmaattisesti osin myös hyvin positiivisestikin tämän työllistämisehdon nähdessä, että hienoa, että yrityksetkin voi toteuttaa yhteiskuntavastuutta tällä tavoin. Joo, se mihin Sannakin viittasi just noissa rakennusurakoissa, että kaikki tarjoajat oli tarjonnut sitä maksimityöllistämistä, niin tietysti se liittyy siihen, että halutaan se urakka, mutta myös, että ei myöskään pelätä sitä työllistämistä tai ajatella, että se olisi millään tapaa vaikeaa tai jotenkin niin kuin, no, ehkä enimmäkseen sitä vaikeutta siinä niin kuin voisi ajatella, että pelätään, mutta se on varmaan kaikki ymmärtää työllisyystilanteen ja sellaisten henkilöiden tilanteen, ketkä työttömänä on, että miten vammauttavaa se voi pahimmillaan olla, ja jos tällaisen asian pystyy hankinnan ohessa tarjoamaan yritysapua, niin mielellään he ovat siinä mukana auttamassa. Ja parhaimmillaan yritykset osaavat käyttää tätä vaikkapa omassa brändissään tai imagon rakentamisessa hyödyksi, että me ollaan työllistetty työttömiä, vaikeasti työllistyviä henkilöitä, osatyökykyisiä ja niin edespäin. Niin ei se paha tee sille yrityksen maineille muutenkaan tällainen. Juuri näin. Ja ehkä vielä näin niin kuin pomppaan täysin tota näkemystä. Tuntuu, että kyllä se kyllä sieltä tarjoajapuolelta sieltä löytyy keinot ja siitä tarjotaan, mitä tilaaja toivoo. Eli jos tilaaja on sitten just laittanut laatuvertailussa, niin näköjään tarjoajalle se ei ole mikään ongelma. Että varmaan ehkä se on ennemminkin niin kuin siellä oman kokemuksen mukaan huomaa, että kuvittelisi, että se on enemmän siellä tilaajapuolella, missä tämä koetaan niin kuin haastavaksi. Ja vähän sellaiseksi vieraaksi. Ei niinkään siellä tarjoaja puolella. Mä huomaasin nyt myös, että tuossa on edelleen kysymyksiä tästä tietyn kuntalaisen rekrytoinnista. Mietin toki, että meillähän on sitten niin kuin yhdenvertaisuuslainsäädäntöä, joka sitten asettaa, että tai edellyttää, että ihmiset on niin kuin varmaan työtäkin hakiessaan
tasa-arvoisessa asemassa. Mä en ole sen alan asiantuntija, nyt mietin tätä niin kuin nimenomaan hankintalain näkökulmasta niin, että siinä vaan kun se on se tarjoajapuoli, jonka pitää, tai tarjoaja pitää kohdata tasapuolisesti, niin se ei sitä varten, se tietty kuntaan rajaaminen ei kuulosta äkkiseltään niin kuin mahdottomalta. Olen yrittänyt tätä itse asiassa kysyä yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistosta, että näkeekö he siinä ongelmaa, mutta sielläkään ei otettu tähän mitään lopullista linjausta. Eli toistaiseksi on kysymys kuuluu, että voiko tähän saada selkeää kantaa, niin ei voi. Riskillä, mutta kuka sitten arvioi sen riskin kumpaankin suuntaan, millä tavalla. Kyllä. Elina kommentoi. Voisin kommentoida sen verran, että kyllähän tässä tietysti on hyvät mahdollisuudet siihen, että se henkilö työllistyy nimenomaan niin kuin sieltä omasta kunnasta, erityisesti kun käyttää vaikka kaupungin työllisyyspalveluja tässä sitten yhteistyössä rekrytointiasioissa. Ja nimenomaan ainahan se hankinta on sieltä niin kuin omasta kunnasta lähtöisin. Sitä varten mä en näkään niin kuin hankintalain kulmasta tässä sellaista erityistä ongelmaa, että et siinähän niinku hankitaan juuri sen kunnan asukkaillekin jotain palvelua, ja siksi se on niinku jo lähtökohtaisesti kuntakeskeistä. Et se, mikä siinä vaan pitää muistaa sen tasa-arvon kannalta, niinku hankintalain periaatteen tasa-arvon kannalta, niin on nimenomaan se, että ne tarjoajat on tasapuolisessa asemassa, mutta ainahan se on niinku hyvin kuntakeskeistä, ja siksi en näe, että tässä olisi niinku sen kummempaa ongelmaa myöskään tässä työllisyysehdossa. Tässä oli tuolla chattiruudussa oli Marjo Kanninen vähän tähän aiheeseen liittyen esittänyt kysymyksen, että voiko määritellä ehdoksi sen, että työntekijöiden rekrytoimiseksi on ensisijaisesti kontaktoitava kunnan työllisyyspalvelu. Tämä on ensimmäinen kerta, kun näin tätä asiaa ajatellaan, mutta ymmärtääkseni ei voi tälleen määritellä tällaista ehtoa, mutta että kyllä me Helsingissä se omissa materiaaleissa aika näkyvästi ensimmäisenä esille tuodaan, toki kerrotaan, että myös TE-toimistosta tai omia rekrytointikanavia käyttää voi työntekijöitä ihan yhtä lailla etsiä, mutta että siinä voi sopivasti ponttia isontamalla perustaa niitä tiettyjä kohtia. Ja niin mä mietin, että jos on vaan niin, että ensisijaisesti kontaktoidaan kunnan työllisyyspalveluita ja siitä päästään ehkä sellaiseen kikkailun mahdollisuuteen, että tarjoaja sitten kontaktoi, mutta sehän ei vielä kerro mitään siitä lopputuloksesta, mistä se henkilö vaikka mitä kautta rekrytoidaan, mutta kyllä. Ja voihan tässä myös miettiä, että insentiivinä sitten toisaalta sille toimittajalle voi olla myös nämä niin kuin palkkatukeen liittyvät, tai niin kuin palkkatukia ja mahdollisesti muun kaupungin lisä siihen päälle, siihen palkkaukseen liittyen, niin tokihan se on sitten iso insentiivi sitä kuntalaista. Mä miettisin myös, tästähän tuli paljon myös ennakkokysymyksiä, niin myös siltä kannalta, että kenelle tämä on tavallaan ongelma, koska tämä on myös ehkä sellainen, tämä kertoo paljon meidän hankintakulttuurista, että tässä tämä nousee täältä jotenkin tosi isona asiana esiin, niin kun, että tämä on ongelma, kun emme osaa tätä ratkaista etukäteen, vaikka se ei oikeastaan sen arjessa varmaan ole mitenkään ongelma. Sen ei soisi nyt ainakaan estämään sitten tämän työllistämisen ehdon käyttöä millään tavalla. Eli välttämättä tarjoajallakaan, joka sitten on esimerkiksi nyt teillä Vantaalla ja Helsingissä, niin kun on osallistunut kisoon, niin oletteko te kuullut, että heillä olisi ollut tarve tai halu rekrytoida henkilö, joka on jostain muusta kunnasta? Mietin, että silloinhan se ehkä olisi ylipäätään, että heillä on joku heidän kotikaupungista, tai että milloin tällainen niin kuin käytännössä tulisi edes tällainen tilanne sitten? Ei ole tullut kyllä semmoista. No yhdessä tapauksessa on kyllä keskusteltu sitä, että kun yrityksen pääpaikka on ollut muualla, että miten sitten, ja mä olen sanonut, että kai he voi työllistää sitten sieltä, jos he näkee niin kuin tämän niin kuin, että tämä olisi heille hyvä, mutta että ei kyllä, että kyllä yritykset mielellään vantaalaisia sitten työllistää, totta kai, koska jos ajattelee, että he saavat ison urakan Vantaan kaupungilta, niin kyllähän sitä yhteistyötä halutaan sitten kaikin tavoin.
Ja mä mietin itse tuohon heti, että sekin riippuu, että miten se on siinä tarjouspyyntöasiakirjassa sanottu, että minkälaisiin tehtäviin se henkilö työllistetään. Mm, tietysti jos se työllistetään juuri sitä palvelua hoitamaan, mikä sen on kilpailutettu, sittenhän se on siellä Vantaalla. Mutta jos sen voikin työllistää tekemään vaikka jotain konttorihommaa, niin sitten siinä on taas selkeä logiikka, että se on siellä, missä pääpaikkakin on. Mm. Eli siinä voi ehkä myös sit ajatella vähän joustavasti. No, tuo on tärkeä pointti, että sitä ei kannata niinku liikaa miettiä tai tehdä siitä ongelmaa. Ja ehkä joskus täällä Helsingissäkin vähän ehkä syyllistytään siihen, että yritetään liikaa pohtia sitä, että miten me nyt saadaan maksimihyöty. Että helsinkiläiset tulee Helsingin kaupungin hankintojen kautta töihin, mutta kyllähän tässä niinku yhteinen pelikenttä on koko Suomi ja työllisyys tai työttömyys on yhteinen ongelma, eikä niinkään, että jos Vantaalla on enemmän työttömiä kuin Helsingissä, niin se olisi joku ilon aihe, että päinvastoin. Kyllä tässä niin kuin jokainen työpaikka, joka tällä tyylillä saadaan luotua, niin on varmasti ihan yhtä tärkeä ja hyödyttää sitä yhteistä Suomen hyvää, eikä niinkään kannata ajatella, että tässä pelataan aina vaan siihen omaan pottiin. Juuri näin. Tässä on tullut etukäteen kysymyksiä myös tästä kohderyhmästä, muun muassa, että onko kohderyhmästä osatyökykyisiä ja miten tätä on lähdetty pohtimaan. Joo, voisin kommentoida sen verran osatyökykyisten ja vammaisten työllistämistä, että Vantaahan tietysti on muutenkin profiloitunut aika hyvin vammaisten työllistämisessä. Ja niin kuin kerroin tuossa Simon Pirtin esimerkissä, niin siinähän meillä tämä toinen rekrytointi tapahtui sieltä vammaispalvelujen kautta. Ja sitten meillä on esimerkiksi kehitysvammaisten asumispalvelujen kilpailutus, joka oli valtavan iso kilpailutus. Ja siinä on ihan selkeästi sitten otettu vaihtoehdoksi se, että yritys voi lähestyä Vantaan kaupungin vammaispalveluja ja työllistää sitä kautta vammaisen henkilön, osatyökykyisen henkilön tai sitten lähestyä Vantaan kaupungin työllisyyspalveluja. Että kyllä että meillä ei ole vielä, se hankinta on siinä vaiheessa, että nämä rekrytoinnit on alkamassa nyt, tämä asumispalveluhankinta, että sillä tavalla ei ole vielä sitten kokemuksia, että mihin palveluntuottajat on siinä päätynyt. Juurikin näin. Kiitos aktiivisesta kommentoinnista ja keskustelusta webinaarin aikana. Esimerkiksi Tiina on esittänyt erittäin kiperiä ja mielenkiintoisia kysymyksiä soteen liittyen ja hankintoihin. Täytyy sanoa, että on sen verta haastavia kysymyksiä, että nyt ei tässä äkkiseltään pystytä ottamaan kantaa, mutta jos löydämme vastauksia näihin, niin palaamme toki. Mutta kiitos näistä. Marko siellä viittaa. Että joku oli toivonut Helsingissä käytettävää tätä infoliitettä. Se ei todellakaan ole mikään salainen paperi, jos mä toimitaisin vaikka THL, ja THL toimittaa sitten webinaarin osallistujille sitä eteenpäin käytettäväksi. Hyvä pohja. Kyllä. Hieno juttu. Tulisiko täältä meidän projektiryhmästä jotain kommentoitamaan vielä muutamille viimeisille minuuteille? Nouseeko esiin? Herkästi yhteyttä, jos kysymyksiä löytyy. No juuri, löytyy. Hyvä meillä pointti. Kokemusta on. Kyllä. Huomaan vielä, että on tullut näköjään mielenkiintoinen kysymys, voisiko ainakin teoriassa työllistää yhden henkilön sitten ja käyttää sitä monessa kaupungissa työllistämisehdon täyttymiseen. Ovella kysymys. Sopimusta pitää valvoa, eli se oli ihan hyvä, mikä Markolla siellä oli, että sieltä tulee raportit sinne tilaajalle, eli varmaan se niin kuin korostaa sitten semmoista. Tilaaja pysyy tietoisena ja sitten en tiedä, että miten se, no jos se henkilö pystyy tekemään riittävän määrän töitä joka kaupungissa, niin teoriassa kai. Teoriassa, mutta tietysti siinä välissä se työttömyys katkee, jos on yhdessä kaupungissa ensin töissä ja sitten menisi sen jälkeen toiseen kaupunkiin. Ymmärrätkö minä nyt tuon kysymyksen oikein, mutta olisi mahdollisesti yhtä työllistettyä käyttää. Ei siis kahta, että on ensin yhdessä kaupungissa 6 kuukautta ja sitten pienen tauon jälkeen menen toisen kaupungin. Ei vaan samaan aikaan.
Täytyy seurata, että kuka se on. Taitaa loppu tunnit vuorokaudesta työntekijällä kesken. Kello lähenee 1:30 ja meidän webinaari on päättymäisillään. Kiitos vielä kaikille osallistumisesta ja aktiivisesta keskustelusta. Tässä kohdin on vielä hyvä mainostaa, että hankinnoilla työllistämisen kehittämistyö jatkuu vielä kansainvälisen hankkeen parissa sosiaalisia innovaatioita ja työtä julkisilla hankinnoilla, joka on alkanut nyt keväällä. Lisätietoa tästä hankkeesta ja meidän hankinnoista duunia hankkeen tuloksista sekä meidän kaikkien yhteystiedot löytyvät thl.fi/hankinnoista duunia sivustolta. Laitamme linkin nettisivuille sitten teidän jälkikäteen tulemaan, samoin kuin tilaisuuden esitykset ja muut mainitut, mitä Markokin tuossa lupasi laittaa liitteet tulemaan, niin laitetaan yhdessä ja samassa paketissa teille kaikille tulemaan. Eli kiitos vielä kaikille, kiitos puhujille täällä päässä ja oikein mukavaa päivänjatkoa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.